1800-luku oli suurten valloittajien ja mahtavien imperiumien, mutta myös sortuneiden unelmien, unohdettujen kansakuntien ja veristen sotien aikaa. Italia ei ollut vielä yhdistynyt yhdeksi valtioksi. Pyhä saksalais-roomalainen keisarikunta oli vielä olemassa. Tämä kaikki on Axis Powers Italia. Euroopan voimakkain valtio 1800-luvun alussa oli Ranska, joka oli vain muutama vuosi aiemmin syössyt kuninkaan vallasta ja muodostanut vallankumouksellisen tasavallan. Nyt tasavallan johdossa oli kenraali Napoleon Bonaparte. Ranska oli liittoutunut monen valtion kanssa tai hallitsi näitä suoraan. Espanja ja Tanska kuuluivat Ranskan liittolaisiin ja alamaisvaltioihin. Mutta yksi valtio vastusti ikiaikaista vihollistaan. Ison-Britannian ja Irlannin yhdistynyt kuningaskunta. Kuninkaallinen laivasto, amiraali Horatio Nelsonin johdolla, kukisti Ranskan ja Espanjan yhdistyneen laivaston Trafalgarin taistelussa 1805. Rohkaistuneena Ranskan tappiosta Preussi ja Itävalta hyökkäsivät Ranskaa vastaan, mutta keisariksi itsensä kruunanneen Napoleonin joukot voittivat niin Preussin kuin Itävallan, ja raivostunut Napoleon hajotti 1000-vuotisen pyhän saksalais-roomalaisen keisarikunnan ja otti Pohjois-Italian hallintaansa. Itävallan arkkiherttua menetti saksalais-roomalaisen keisarikunnan kruunun, mutta julisti itsensä Itävallan keisari Francis ensimmäiseksi. Ruotsi oli pitkään vastustanut Ranskaa pohjoisessa, mutta Napoleon teki Venäjän keisarin, tsaari Aleksanteri ensimmäisen, kanssa liiton. Venäjä hyökkäsi Ruotsin kimppuun 1807 ja riisti tältä Suomen. Suomen ja Ruotsin vuosisatainen yhteys oli katkaistu iäksi. Ranska, voitettuaan Preussin ja Itävallan, loi puoli itsenäisen Varsovan herttuakunnan puolalaisille kiitoksena näiden avusta Ranskan sodissa. Mutta samaan aikaan Napoleon riitaantui Venäjän tsaarin kanssa ja lopulta hyökkäsi suuren armeijansa, Le Grande Armée, kanssa Venäjälle 1812. Ranska ei voittanutkaan Venäjää, ja Napoleon joutui vetäytymään tsaarin kaupungista Moskovasta kovan talven tieltä. Samaan aikaan kun englantilaisjoukot taistelivat ranskalaisia vastaan, päätti Amerikan Yhdysvallat hyökätä englantilaisten omistamaan Kanadaan saadakseen itselleen lisäalueita. Mutta Englanti pysäytti hyökkäyksen ja pitkän kamppailun jälkeen kumpikin puoli lopetti taistelun turhaan. Kanada jäi Englannille. Euroopassa Englanti, Preussi, Itävalta, Ruotsi ja Venäjä solmivat pyhän liittouman Ranskaa vastaan. Wellingtonin herttuan johtamat englantilaisjoukot vapauttivat Espanjan Ranskan otteesta ja pian muutkin Ranskan vallan alla olleet maat vapautettiin ja Ranska kukistetaan. Napoleon karkotetaan ja kuningaskunta palautetaan 1814. Napoleon kuitenkin palasi vielä, mutta keisari kukistettiin lopullisesti Waterloon taistelussa 1815. Napoleonin sotien aika oli ohi. Voitokkaat liittouman jäsenet kokoontuivat Itävallan pääkaupunkiin
Viiviin päättämään Euroopan kohtalosta. Pyhä liittouma halusi palauttaa Euroopan siihen tilaan, jossa se oli ollut ennen Ranskan suurta vallankumousta. Itävalta saa Pohjois-Italian alueet valtaansa ja Suomi pysyy edelleen Venäjällä. Mutta Ruotsi saa hyvitykseksi Tanskalta, Ranskan liittolaiselta, Norjan alueet. Ranska säilyttää itsenäisyytensä ja Bourbon-suvun dynastia palautetaan valtaistuimelle. Ottomaanien valtakunta on pitkään hallinnut useita alusmaita, mutta nyt sen valta murenee. 1820-luvulla Egypti irtaantui Ottomaanien otteesta ja Kreikka, länsimaisen sivistyksen kehto, julistautui itsenäiseksi, muistaen hyvin Byzantin keisarikunnan päivät. Ottomaanien valtakunta aletaan kutsua Euroopan sairaaksi mieheksi sen heikkouden vuoksi. Vuonna 1837 Ison-Britannian ja Irlannin yhdistyneen kuningaskunnan valtaistuimelle nousee kuningatar Victoria, joka tulee hallitsemaan brittiläistä imperiumia vuosikymmenien ajan. Kokonainen aikakausi tullaan nimeämään tämän suuren hallitsijan mukaan. Hänen aikanaan brittiläinen imperiumi on laajimmillaan. Kaukoidessa Kiinan muinainen keisarikunta on elänyt pitkään muusta maailmasta eristäytyneenä. Mutta nyt englantilainen Itä-Intian kauppakomppania alkaa käydä sen alueella kauppaa oopiumimista huumeesta. Kiina yrittää kieltää tämän, mutta kuninkaallinen laivasto murskaa kiinalaiset ja pakottaa Kiinan nöyryyttävään rauhaan, missä Englanti saa laajat oikeudet ja valtuudet keisarikunnan alueella ja itselleen myös Hongkongin saarekkeen. Kiinan rappion aika on tullut. Vuosi 1848 oli Euroopan hullu vuosi, jolloin kapinoita ja kuohuntaa oli kaikkialla. Ranskassa kuninkaiden aika päättyi lopullisesti tasavallan syntyessä, mutta myöhemmin se tulisi muuttumaan keisarikunnaksi Napoleon III alaisuudessa. Jopa Unkari kapinoi Itävallan peruutta vastaan, mutta pian Itävallan keisarin joukot kukistivat Unkarin kapinaan. Tänä vuonna Euroopassa sai myös alkunsa uusi poliittinen ideologia. Karl Marxin ja Friedrich Engelsin kehittämä kommunismi, joka tähtäsi työväen aseman parantamiseen. Venäjän keisarikunta oli pitkään halunnut levittää valtaansa Mustanmeren suuntaan Ottomaanien valtakunnan kustannuksella. Ottomaanien valtakunta oli liian heikko vastustaakseen Venäjää, mutta sai apua Ranskalta, Englantilta ja Sardinian italialaiselta kuningaskunnalta. Englannin laivasto teki iskuja jopa Suomen rannikolle, mutta lopulta rauha saatiin aikaiseksi ja Venäjän keisarista tuli kaikkien kristittyjen suojelija Ottomaanien alueella. Niin, entäpä Suomi? Venäjä kohteli Suomea hyvin ja tsaarit pitivät Suomea lempialamaisenaan. Suomi sai vahvan autonomisen aseman ja oli uskollinen suuriruhtinaalleen, Venäjän keisarille. Mutta pikkuhiljaa Suomessa alkoi kasvaa, kuten kaikkialla muuallakin maailmassa, itsenäisyysaate. Suomi halusi päättää omasta kohtalostaan. Adolf Arvidssonin sanoi, ruotsalaisia emme ole, venäläisiksi emme halua, olkaamme siis suomalaisia.
Japanin kaukainen keisarikunta oli ollut vuosisatojen ajan suljettuna ulkomaalaisilta. Shogunien sotilaspäälliköiden alaisuudessa Japani oli pysähtynyt keskiaikaan. Mutta vuonna 1853 Amerikka vaati Japania avaamaan satamansa amerikkalaisille laivoille, ja pian muut maat seurasivat Amerikkaa Japaniin. Keisari erotti Shogun hallituksen ja aloitti Japanin nopean nykyaikaistamisen. Japani ei halunnut jakaa Kiinan kohtaloa länsimaiden pelinappulalla. Vuonna 1861 Italia yhdistyi yhdeksi kuningaskunnaksi kuningas Victor Emmanuelin alaisuuteen oltuaan hajanainen aina Rooman valtakunnan sortumisesta lähtien. Näin uusi valtio nousi Länsi-Eurooppaan. Italia länteen! Aina Trafalgarin taistelusta lähtien oli Englannin kuninkaallinen laivasto hallinnut maailman meriä. Se oli aikansa voimakkain sotajoukko, eikä merillä sille pärjännyt kukaan. Nyt se käänsi huomionsa orjuuden lopettamiseen. Kuninkaalliset sota-alukset pysäyttivät jokaisen orjalaivan, kun saivat kiinni ja vapauttivat orjat. Vuonna 1861 Amerikan osavaltiot riitaantuivat keskenään. Eteläiset osavaltiot halusivat säilyttää orjuuden, taas pohjoisen osavaltiot halusivat lopettaa sen. Etelävaltiot muodostivat konfederaationa tunnetun uuden valtion, ja Amerikka ajautui sisällissodan konfederaation ja unionina tunnettujen pohjoisvaltioiden välillä. 4 vuoden sotimisen jälkeen pohjoisvaltiot voittivat sodan ja orjuus lakkautettiin kaikkialla Amerikan Yhdysvalloissa. Puola oli joutunut Venäjän alusmaaksi Napoleonin Ranskan kukistuttua. Mutta nyt Venäjä kyllästyi puolalaisten jatkuvaan kahinointiin ja liitti Puolan alueet kokonaan omiinsa. Mutta koskaan eivät puolalaiset unohtaneet vapauden ja itsenäisyyden kaikkikaan, vaikka joutuivatkin odottamaan vapauttaan vielä vuosikymmeniä. Preussi oli pitkään halunnut tanskata Schleswig-Holsteinin maakunnan. Saadakseen sen Preussi teki liiton Itävallan kanssa ja hyökkäsi Tanskan kimppuun 1864, voittaen tanskalaiset nopeasti. Ja pian tämän jälkeen Preussi kääntyikin Itävaltaa vastaan halutessaan varmistaa oman ylemmyytensä saksankielisessä maailmassa. Preussi kukisti Itävallan ja Italia sai samalla vallattua Itävallalta Venetsian kaupungin. Itävalta oli pahoissa vaikeuksissa, mutta Unkari tuli nyt sen apuun ja esti Itävallan täydellisen yhdistymisen. Itävallan keisari teki Unkarissa tasa-arvoisen valtakunnan Itävallan rinnalla ja julisti itsensä myös Unkarin kuninkaaksi. Kaksoismonarkia oli syntynyt.
Kanada, brittiläisen imperiumin suurin yksittäinen alusmaa, sai ensimmäisenä imperiumissa Dominion, autonomisen imperiumin osan, aseman. Tästä alkaisi Kanadan kehitys itsenäiseksi valtioksi. Vuonna 1870 Preussin kansleri Otto von Bismarck ja kuningas Wilhelm I saivat keisari Napoleon III Ranskan hermostoon ja hyökkäämään Preussin kimppuun. Preussi löi hyökkääjän takaisin ylivoimaisella sotataidollaan ja pian Preussi ja muut saksalaisvaltiot marssivat Ranskan maaperällä kohti Pariisia. Itse keisarikin joutui heidän valtioon. Tammikuussa 1871 Saksan keisarikunta saa alkunsa. Wilhelm I julistetaan Saksan keisariksi ja keisarikuntaan liittyvät kaikki saksalaiset valtiot. Pyhä saksalais-roomalainen keisarikunta oli saanut työnsä jatkaa. Uuden keisarikunnan joukot löivät ranskalaisjoukot täydellisesti. Ranska joutui nöyrtymään ja jälleen kerran siitä tuli tasavalta. Ranska kuitenkin vannoi kostoa voitokkaalle Saksalle. Euroopan ja koko maailman näyttämölle oli astunut uusi mahtivaltio, joka tulisi muokkaamaan historiaa. XVII vuosisata oli imperialismin aikaa. Ahtavat eurooppalaiset valtiot sekä muutamat muut valtakunnat, kuten Japani, hankkivat itselleen siirtomaita Aasiasta ja Afrikasta. Heimoja, kansakuntia ja vanhoja valtakuntia lyötiin hajalle suurvaltojen levittäessä mahtiaan halki maapalloa. Englanti oli pitkään ylpeillyt mahtavalla laivastollaan, mutta nyt Saksa, turvatakseen siirtomaansa, alkoi rakentaa omaa sotalaivastoaan. Englanti huolestui tästä kehityksestä, etenkin kun Saksan keisari Wilhelm II ylpeili rakentavansa yhtä mahtavan ja vieläkin suuremman laivaston, mitä Briteillä oli. Epävarmuus Euroopassa alkoi lisääntyä. Espanja oli menettänyt suurimman osan siirtomaistaan jo 1800-luvun alkupuolella. Nyt vuosisadan loppupuolella Amerikka hyökkäsi Espanjan kimppuun ja riisti tältä tämän viimeisetkin siirtomaat, kuten Kuuban. Espanjan mahdin aika oli kaukana takanapäin. Euroopassa tilanne kiristyi koko ajan. Englanti tunsi kasvavaa epäluuloa Saksaa kohtaan, ja Ranska janosi edelleen kostoa. Nyt Venäjäkin alkoi tuntea olonsa uhatuksi Saksan kasvaessa voimassa. Samaan aikaan Venäjä alkoi kiristää otettaan alusmaistaan, myös Suomesta, jossa alkoi ensimmäinen sortokausi. Toisaalla taas Saksa haki itselleen liittolaisia. Itävalta, Unkari ja Saksa solmivat liiton puolustaakseen itseään Englantia, Ranskaa ja Venäjää vastaan. Myös Ottomaanien heikkenevä imperiumi liittyi tähän keskusvaltiolla tunnettuun liittoon, tuntiessaan olonsa uhatuksi niin Englannin kuin Venäjän taholta. Oli syntynyt kaksi mahtavaa sotilasliittoa, jotka olivat riidoissa keskenään. Olisi vain ajan kysymys, milloin jotain tapahtuisi, ja jäisi nuo mahtivaltiot sotaan. Ja seuraava vuosisata tulisi tuomaan mukanaan ihmiskunnan historian verisimmät sodat ja julmimmat valtakunnat.